Tervetuloa Puki CS-ohjelman pariin. Minä olen Lola Kraft. Ja tässä on pelintestaajan valjakkomme Lösä. Hei! Ja Rane. Rane. Tänään vietään nimen. Olemme tälläkin viikolla saaneet mahtavia peliuutuksia ruotsalaisesta supermarketista Alennuskopasta. Tässä niistä ensimmäinen. Portal Bombat. Peli hätkähdyttää heti kättelyssä uskomattomalla grafiikalla. Nenän vää. Se on todella suttuista ja epämiellyttävää katseltavaa. Mutta se ei haittaa mitään, sillä pelattavuus on jotu huippuunsa. Pelaaja voi kustomoida omat erikoisliikkeensä ja niiden skaala on ällistyttävä. Teddy slap! Toisistaan selkeästi ja monipuolisesti eroavat pelihahmot tuovat kaivattua vaihtelua tappelupeleen yleensä niin yllätyksettömään maailmaan. Jokaisella hahmolla on erilaiset taistelutyylit, aina virheettömästä karatesta järjettömään huitomiseen. Voit suosiolla heittää aivosen arikkaan. Tämä peli on mättä alusta loppuun, ilman turhia juonikuvioita. Silmittömän väkivallan ansiosta peliä ei suositella heikkohermoisille, epileptikoille, tosikoille, vasikoille, putkimiehille, eikä kuolemaan sairaille. Taistelukentät ovat hyvin toteutettuja ja aidon näköisiä, eikä äänimaailmassakaan ole suurempia puutteita. Seuraavaksi luvassa täyttä toimintaa. Viikon peli. Lösä vahtaa. Viikon peliksi olemme tällä kertaa valinneet tyylikkään korttirallipelin nimeltä Need for Teams Amish Round. Tässä mukaansa tempaavassa pelissä ajetaan yksinkertaisesti sanottuna samaa rinkiä kesät talve. Peliä pelataan uramoodissa. Uran alussa pelaajalle on käytössä vain pikkuruinen mopedi, joka ei vielä sovellu teinitaksiksi. Uran edistyessä pääset kyyditsemään kylän kauneimpia, sepeimpiä, ihkuimpia ja ennen kaikkea nuorempia teinityttöjä. Niin paljon kuin näitä vain löytyy kyytiin poimittaviksi. Kaikki on täysin vaan. Tässä vaiheessa uraa pisteitä kerääntyy subwooferin ytinästä ja mutkissa luisuttamisesta. Nämä pisteet moninkertaistuvat, mikäli kyydissä on teinityttöjä. Pelin ajotuntuma on todenmukainen ja kamerakulmat selkeitä. Seuraavassa Ranen kommentti pelistä. Nyt tuu tää, kun kuoki on kesken. Pappaa, tää tulee vielä uudempaa, kun mä en halua. Unohtamatta kuitenkaan kännykkäkansaa, olemme tästä onneet kaksi uuden karhea mobiilipeliä. MHO on uusi mullistava monin pelattava mobiilipeli, jota voi pelata lähes kaikilla puhelinmalleilla ikään ja kokoon katsomatta. Kännykällä pelaaminen ei ole ikinä ollut näin todentuntuista. Sen sijaan peliä nimeltä GSM Pesis emme suosittele kenellekään. Peli on niin buginen, että puhelin kaatuu aina jo ensimmäisellä pelikierroksella. Tässä kaikki tältä erää. Lora kuittaa. Hävisit. Vittu!